relevant. Let's go.
That's the bus. We'll be right back.
brilliant giver. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Soitamme suosikkikappaleita siin ympäri vuorokauden, joka päivä koko viikon vuosikaudet. Thank you.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. Onko minä ikinä kertonut minun painiuraista? Minä olin Peräjärven hulukkojen hokka. Minun kuolujuuttakin on ollut maailmaan kuulu, mutta menestyksen tiellä on se, kun mitkin ajat ei ollut kovin kummosia. Porukka aina rupesi go again. We'll be right back.
Jumalauta! Helvettiä!
perkele! Perkele! Jumalauta! Beep.